Hitto, mitä sä siellä oikein teet nyt? Rasse. Ei juman kautta, mitä hittoa sä teet oikein? Sanoit, että nää saa rikkoa. Kuule hei, vaikka me sanottiin, että juosta pistetään ne päreiksi, ettei sille löydy paikkaa. Tiedätkö mitä? Toi on vanha mummin. Tää on ollut 30 vuotta täällä jo toi mikä tää nyt on? Mikä toi on? Mut silti me sovittiin, että me laitetaan se tonne sisään, että sinne saa kaikkea tavaraa. Mitä joku lauta sä alat tekemään? Rikkomaan sitä nytte! No mistä minä voin tietää? Vitsi saatana! Lopeta! Ei saatana! Nyt joku lauta, lopeta Rasse! Niin. Ei juman kautta niin. Sentään. Arvan mitä... Sä et huuda mulle enää! Mitä jos mummi ja pappa, kun tohon kohta tulee tänne mökille, ne sanoo, että mitä helvettiä sä oikein teet täällä? Lopeta! Ei, mä en uskalla tulla siihen taas, kun sulla on toi kirves perhana. Jukulauta. Nyt mä en... Älä kerro mulle sitä, että se saa rikkoa, sitä ei saa rikkoa. Niin, mutta hei, me sovittiin, vaikka me sanottiin alkuperin, että se voi pistää päreiksi, mutta me sovittiin sitten, että ei sitä laiteta, että se laitetaan tuonne sisälle. Niin tärkeä olikin mummille voi olla. Hei, mietin nyt, että se on ollut yli 30 vuotta täällä tuo juttu, ja sinä meet pistää sen paskaksi. Ei jumalauta. Noni, moro! Saatana. Loppu. Noni.